Kuusar, adio kahvitauko. Tervetuloa kuuntelemaan kahvitaukoa. Tulee tiukkoja aiheita tänään, että niin kannattaa kuunnella. Maattoidon Luomen kuppi käytiin Rovaniemellä 10-11 marraskuuta, eikä järjestettiin Rovaniemellä. Ja 10. marraskuuta oli, hetkinen, katsotaanpa tätä, oli naitet 10 kilometriä ja itten oli, unnuntai oli naitten rinttikartinta 1,1 kilometriä ja miehet rinttikartinta 1,4 kilometriä. Itten oli vielä naitet rintti eikä 1,1 kilometriä ja miehet oli vielä 1,4 kilometriä eikä maatojen Luomen Cup oli, järjestettiin Rovaniemellä ja lättöjä oli monta illon erättä ja itse oli vielä tennisfinaali oli vielä tiuloin ja se oli aika tiukka kilpailu se naisten hiihto Pärnäkoski vähän pisti antoi vähän toiselle tilaa kun vähän visi vähän liian. Olisiko ollut vähän liian pienet välit, niin ne antoi vähän toiselle etumatkaa ja vähän tilaa ja sinne meni vähän tota noin Pärnäkoski kumminkin pääsi etukärkeen sitten kumminkin mennään sellaisen kohan, kun se tuli maaliin se Pärnäkoski, niin se tulikin kolmanneksi, pääsi yksi väliin, se oli kolmas, ei sitä. Mä en ole kuullut sen jälkeen sitä, että mitä siinä oli, se kolmas vissi vai monessa se olisi. Ei sitten kuullut sen jälkeen yhtään mitään. Joo, eli se Pärnän koskikin vähän rumman tempun siinä mielessä, että se ei ollut ihan ehti toimia. Ja olen joskus itsekin katsellut näitä sprinttikisoja ja siitä vaan, että harmillista, että tällaista käy. Vaan sen voin sanoa, että en yleensä seuraa hiihtoa, mutta voin sanoa sen, että mä oon nyt tässä, kun mä en tiedä tästä viimeisestä hiihtotapauksesta yhtään mitään, mä pysyn tässä puolueettomana. Usan radio. Kahvitauko. No niin, nyt tulee seuraava aihe ja sehän on, mikä se nyt olikaan se oli? Liiallinen miettiminen on kokemusta. Se tekee joskus hyvää, se tekee päälle oikein hyvää se miettiminen joskus, mutta ei öisin, jos oikein liikaa miettii, sit voi mennä myöskin yöunetkin, jos alkaa koskee ja kyllähän se joskus tekee vähän ja niin pitää tehdäkin joskus miettiä vähän syvällisemmin jotain juttua, esimerkiksi radioitu joskus tulee esimerkiksi jotain uusi juttu mieleen, niin sitten täytyy miettiä vähän aikaa ja sitten julkaisee vasta. Niin, että kokemusta on, että jos miettii liian paljon odollisia asioita tai mitä tahansa, niin pitemmän päälle se ei ole hyväksi. Niin kuin sanoit, J.P., niin on mielettä yöunet ja sitten aamulla unareja. Ja se ei ole oikein, en arvoista, että siitä tulee vain paha mieli, jos harmittaa ja väsyttää ja se ei tee terveydelle sitten hyvää kuitenkaan, että mieluummin niitä iloisia asioita ja että se kohentaisi mielialaa ja sillä lailla. Niin olin tuo, olin sanomassa tuosta, mikä se aihe olikaan? Ai hetken, mä mietin. Se oli se liikamiettinen. Okei, joo.
siitä mulle tulikin mieleen, kun kuuntelin teidän muiden puhetta siitä, niin tuota, itsekin mietin koko ajan melkein, että mitä ikinä mietinkään. Ja se ei ole mikään kauhean hyvä asia, koska mä itse, mulla on just nimenomaan siitä kokemusta. Vie energiaa ja kuluttaa aivokapasiteettia ja keskittymistä. Tällainen kokemus mulla on siitä. Ei mikään positiivinen asia. Ja häiritsee keskittymistä ja niin edelleen, vie huomion muualle karikkoihin. Usa radio. Kahvitauko. Ja nyt tulee uusi aihe. Kuuntelet Usa radion kahvitaukoa. Mikä on uusi aiheen nimi? Sarjakuvat. Ole hyvä ja puhu. Kiitos JP. Minun sarjakuvien lukeminen onkin minun erikoisalaani. Itse olen lukenut kaikenlaista kautta historiaan. Kaikenlaisia sarjakuvia. Niin itse olen lukenut monenlaisia sarjakuvia elämäni aikana. Itse aloitin sarjakuvan lukemisen Akuankoista ja sitten sitä eteenpäin. Etenin sitten noihin jo vähän tuollaisiin monelle nykyajalla tuttuihin sarjakuviin, kuten Marvel ja DC, näihin supersankarisarjakuviin. Ja sitten vanhempana vaihoinkin kokonaan pysyvä Star Warsin ja sarjakuvia, sillä selvä. Mutta voin sanoa, että niistä on hyvistä ajoista, kun mä olin nuori, sarjakuvat olivat paljon vielä siedettävämpiä ja monimuotoisempia. Nyt nykyään ovat aika paljon menneet elokuvamaiseen väkivaltaisuuteen ja sellaiseen hävyttämään kielenkäyttöön. Päivi Palmakki Kuusa radiosta ja olen samaa mieltä. Tietenkään sarjakuvissa ei saisi olla liikaa väkivaltaa ja akuankat ja tällaiset oltis, niin ne on arasta laatua ja siellä on kaikkia ainakin sarjakuvia näkyy Kouvolan Sanomissa ja kaikissa näissä. Minusta on niin kuin hieno katsella vaikka niitä sarjakuvien viiru ja pesosta ja että se on hienoa, että niitä tehdään ja voisi aika itsekin niin kuin opetella tekemään jotain sarjakuvahahmoja ja kaikkea. Et minusta on hieno asia. Ja olen erittäin ylpeä, että sinä, Henri, olet tehnyt näitä sarjakuvia myös täällä työpaikalla. Että mä olen erittäin tyytyväinen. Tuohon kommentti, että kiitos. No minä olen uapyöksiä sarjakuvia, minä voisi katsoa, mutta en pysty lukemaan, mutta minun kaikki seikot lukee sarjakuvia ja minä katson niitä kuvia. No niin, sarjakuvia on monenlaisia. On Akuankka ja emoti sarjakuva Akuankka takkukirjoja on olematta ja sarjakuva Lettiä on ja eikä Akuankka on sarjakuva Letti, joka on ilmetty jo yli 60 vuotta, tuli ensimmäinen numero siitä ja sarjakuva elokuviakin on olematta ja ei esimerkiksi sarjakuva on Ahmo Mikki, Hiiri, Akuankka, Uto ja Hettu. Ja itse on muumitarjakuviakin jo olematta. Ja tarjakuvia on monta, ja eikä sarjakuva ole semmoinen piirretty. Nyt tässä vielä yksi juttu, että nyt 2000-luvun alusta on alettu tekemään myös noiden Disney-sarjakuvien rinnalla on alettu tekemään noista supersankari-sarjakuvista on alettu tekemään noita elokuviakin. Aitoja tosin. Sitten on alettu myös noita Disneynkin elokuvia sarjakuvien perusteen modernisoimaan aidommiksi. Tähän vastaan, että olet ihan oikeassa ja itsekin olen nähnyt näitä aidoimpia. Joo. Ja sitten Walt Disney myös. Joo. Niin nyt monet noista sarjakuvista nykyään monista sarjakuvista tehdään elokuvia ja tehdään tällaisia niin sanotusti modernisoituja versioita. Aukoakaan, pikiiliä. Lopiakka, Karriveliä, elokuvia, palveluita, takaelämää, Akuakka, Lahti, Tahdonaka, elokuvia, läyrinä, Lahti, Akuakka, Lopiakka. Kuusan radio! Kahvitauko! Hyvä kahvitauko! Yeah! No, mitä voi kuulta radio? Minä olen Matti Backman ja keskustelimme tarjakuva ja
näitten ja mietten hiidotta, eikä maailma tuomen kupittaa. Kun teimme itse oli vielä viiallinen miettiminen ja kokemutkin ja on kokemutta. Ja ketkut teijona olivat Matti Backman, Juha Pyöttiä, Antero Pylkkö, J.P. Talati, Enri Repo, Päivi Palomäki ja Tamir ja Tommi. Loppuu Juhan hiitto terveite. No minä olen Uopioksa, minä toivon tulisi mitali näisten hiilosta ja miesten hiilosta. Minä toivon Pärvy Koskenta ja Iina Niskanen ja ketäs tuon, kuka sinne naiset oli sitten. Kuka sitä nainen oli Pärvy Koski, tulisi mitalia. Kiitos Kuusakoskella liosta. Mikillä pää. Se on sarjakuva-aiheisesti löin heti siellä mikillä päähän. Hyvä, ettei Hessulla. Lukekaa niitä sarjiksiä. Ja mä muistan, että aikanaan oli Jaska joku. Ja jos löydätte edelleenkin niitä ja Jaska joku sen, niin siitä vaan... Ei. Aika on. Tuosta näin vaan. No niin, no joo. Se oli sellainen. Radio. Kahvitauko. Kahvitauko. Ja tää on nyt sitten tässä.